Ootko muuten Rami pelannut Wasteland 3? Mä en oo Wastelandia pelannut, siis se on, ne on jäänyt oikeesti paitsi jo. Joskus ollut asennettuna, mutta on niin muut kiireet tullut edelle. Joo, tossa Microsoft Cloudin tai Xbox Cloudin kautta tossa sitten tullut pelautua, niin siellä on löytyy se, tuli vastaan semmonen ase kun perkele Model 85. Sitten siinä oli kuva, teksti, että like Finns, this rifle needs to be cleaned with koskenkorva. Tää kuulostaa ihan Wastelandiltä. Tää on hyvä, kun näitä suomi-viitteitä löytyy. Niin on. Mä joskus itse asiassa tein artikkelinkin niistä, listasin kaikkea, mitä löytyy niinku suomi-viitteitä niinku. Ja Wolfensteinista ja Remedin peleistä löytyy kanssa. Ei pelkästään Remedin peleistä, vaan BioWaren vanhoissa peleissä etenkin oli aina niinku sillä jotain suomi-viitteitä. Sen takia Andromedassa oli hauska, kun sun niinku kakkospilotin nimi oli Suvi. Aha. Joo, Marsista. Niin joo, ai niin muuten, että Paratraumassa oli viime sunnuntaina, niin sinne oli luotu semmoinen paikka kuin Nyy Turku. Se oli vielä niinku C:llä. Tietysti. Oliko se Uusi Turku vai Nyy Turku? Ja sit se oli täynnä niinku klobneja, se paikka. Jaha, oliko se turkulaisten tekemä se Parotrauma vai miten se oli? En mä ihan varma, oliks ne Turusta. Se Disco Elysiumissa oli kanssa yksi hahmo, joka oli nimetty Rauni-Leena Luukanen Gilden mukaan. Joo, mutta siis sehän on Kurvitsi on virolainen kaveri, joka on se Disco Elysiumin kirjoittanut. Joo, no se on virolaisen tekemässä nähdään. Joo, se on ihan loistava. Jossain visiossa tai random kätkässähän siinä soi just joku virolaisen punkbändin biisi ja osana dialogia. Joo, se on loistava peli kyllä. Sä käyt niinku limpisen hermostosi kanssa keskustelua pelin ajan. Joo, kaikki ne sun skillit antaa omia mielipiteitä siitä, mitä tapahtuu ja mitä sun pitäisi tehdä. Ja suurin osa ajasta ne ideat ei oo hirveen hyviä. Kyllä. Moi moi! See you. Taitaa mennä 1, 2, 3. Jaha, missäs täällä on lähin koukkupaikka? Yeah.
Siellä on joku. Nää pajalihat meinaa pysyä tässä näin. Siellä on joku taas. Tässä mennään vasemmalle. Joten minä olet paha. Voitteko selittää, että minkä takia mä kuolin noin nopeasti, että mä koitin googlailla sitä, mutta mä oon muuttanut sitä mekaniikkaa niin paljon, että mä niinku kuolin välittömästi, kun mut nostettiin toista kertaa koukkuun. Onks Ramilla joku perkki vai? Niin. Ootas nyt, mä voin kattoo mun mielestä. Ei tohon... Hetkinen, saatoin itse asiassa ottaa. Siellä oli semmonen perkki kuitenkin, että kuolee vähän nopeasti. Oi vittu! Koska mä mietin silloin, kun mä pelasin sillä tappajalla, niin mähän nostelin porukkaa jatkuvasti koukkuihin ja siinä kesti kuitenkin niin aika pitkään, että sorry, tuli ei, niin mulla ei, oikea kuolema. Ei ollut sitä perkkiä nyt mukana. Okei. Kun siis se oli... Ensimmäisellä kerralla tuli niin kun se Spedens-peliosuus, että
Spede yrittää puukottaa sua hengiltä ja sun pitää tehdä reaktiotestejä, että se ei onnistu. Joo. Mut sitten tokalla kerralla niin kun sama tien kun se animaatio oli valmis, että sä oot nousta mut siihen koukkuun, niin mä aloin disintegroitumaan ja ei tullu niinku mitään skillshäkkejä. No mitäs tykkäs tansoista? Ne oli jo oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Se oli vielä tommoista puskaa oli vielä, niin en itse kyllä nähnyt mistään. Joo, ja mä näen aina, että kun joku niihin astuu. Jep. Se on semmoista pientä sadistista nautintoa. Oh.
ajetaan sitten takaisin ristillä. No niin, mistä sitä tapaisi yläkertaa? Tänään tämä Xenobitein... Se on yläkerrassa.
Miten sä pystyt tota hajottamaan sen, sulla on koukkuja perseessä kistoon? Ramiita oli ihan vittuun epähauskaa, jos se matsi on päättynyt ja me edelleen niinku mietitään, että me vaan teoriatasolla yritetään hahmottaa, että miten noi vitu siniset haamukoukut toimii. Se on... Jos me ei pystytty tekemään niinku mitään. Mä en pystynyt tekemään 2,5 sekuntia kestävää hirttokoukun sabotaasia, koska jostain vaan spavnas koukku, joka ampui muun saman tien. Jep. Mä en pystynyt hiilaa itteni kertaakaan, kun vittu koukkuja oli persissä jatkuvasti. Eli Hellraiseri oli vähän liian paha. Ne siis nähtävästi, siis pystyisi sen kiinnittämään sen Le Marchandin kuution niihin hirttopuihin tai jotain sellaista, koska me teorisoidaan, että se liittyisi siihen. Joo, siis eli siellä oli pari hirttopuuta, jotka oli kirottuja, koska niihin oli merkattu tyyppi pistetty killumaan, ja niitä oli vain 2. Eli huomasitte, että mä vein teitä kahteen eri, mitkä oli mun ruudulla valkoisia, kun ne muut on keltaisia. No niin, nyt me ollaan yksin chatissa. Mä kokeilen nyt sitä flashbangien craftaamista. Joo, se vaikutti tosi situationaaliselta. Se piti kaappiin mennä. Se niin, nimenomaan. Et se riippuu niinku kartastakin, et miten paljon siellä on kamppeja tarjolla. Riippä siellä maissipellolla. Ulkohuussissa vois. Face and tenders. She think break line of sight and escape while she is fatigued. Blinks through walls. Nurse. Oi ei. Taas teleporttava hirviö. Sillähän tässä pelattavuus on aika vaikea. Flippini saattaa saada sen toimii. Joo, tämmöiset hide and seek -pelit on kyllä ihan hauskoja. En tiedä, olisiko jotain tota... Tai itse asiassa tänään itse asiassa Steamista kai taisi selata jotain. Siellä oli joku ilmanen, joku tosi suosittu, mutta mä en vaan muista sen nimeä enää. Raccoon City Police Station. Mielenkiintoinen paikka. Tulossa. Joo, se tulee seinän läpi. Eiku eepäs tullut. Mulla sykkii se. Seurailee mua todennäköisesti, kun mä sabotoin täällä näitä koukkuja niin pirusti. Te lähtee etenemään sitä. Tässä on, mä alan tätä konetta tässä etusalissa korjaamaan. Kirkase, jos se tulee seinän läpi. Kiitos. Se tuli tähän näin. Se lähti onneksi sun perään. Mä korjaan tän loppuun. Se on laakerassa eteenpäin. Se on yläkerta.
ja se tuli tosta ja veiksi sen alakertaan. Joo, mä olen pihalla. Eli yksi generaattori keskihallissa korjattu. Mä lähden rappu siellä päin yläkertaan. Tuossa ulkonakin on yksi generaattori. Okei. Ja... Mä oon kaapissa piilossa. Se on jossain tässä tosi lähellä. Joo, mä näen se patsashuoneessa on... olen korjaamassa. Se on niinku länsisiivessä. Se on terve. Mä oon tässä korjaamassa. Katja, meillä on viereisessä kaapissa. Pompo kanssa. Kyllä, kun me yhdessä on. Korjataan. Näkee, että se meri? On niin, mutta ei. Se miettii kumpa. Okei, se meri meidän ohi. Se tulee mua kohti. Pyörii edelleen tossa noin, että miettien, että... se tulee, pompo, juokse. Jaa. Ja nyt on ehkä sukkuta hetki. Pompon perä. Tulla ulos. Mä korjaan edelleen tätä laitetta tässä. Okei, tulee takaa. Kiva keittiö veitsi sillä mulle. Okei, mä oon nyt pihalla. Täällä on generaattori. Alakerrassa on muuten yksi generaattori. Mä korjaan tän loppu. Joo. Done. Mä menen alakertaan korjaan. Eteishallu. Korjaisin nyt sen, mitä minä ja... en oo varma... Rami tai Henry. Kummalla oli se krusti. Krustijäpä. No krustijäpä. Leijailee. No niin. Halliin takaisin siihen generaattorille, missä oltiin äsken. Tuli portaa taas. Nyt se näkee mut. Nyt mä lähden karkuun. Mä korjaan täällä ulkona ystävätögeneraattori. Täällä on Katjak. Joka oikeesti huomas, tai siis kuuli ton mun sähläyksen. Kaapuksen sisälle. On se etsii mua samasta siivestä, missä se oli tulee äsken. Tulee meitä kohti, kun... Voi pahus sen taas löytää. Olen kaapissa. Minut kaapattiin. Joo. Varmaan tulee ihan pelastusta. Ihan salainen reaktio. Auts, olen koukussa. Puutarhan luona. Se on alakerrassa leijailee ulkona olevaa miestä kohti. Mä koitan kohta päästä Rami hakeen sut. Katja ja pomppu taas samassa paikassa. Joo, me korjataan generaattori. Joo, eli se on menossa heksiin. Se on tässä alakerrassa mun vieressä. Oi vittu. Se on meidän... Joo. Se on hyvin niinku meidän alapuolella. Nyt se hyppäsi yläkertaan. Tulee. Heksi, viittiksä tulla? Joo. Ei. Se on alakerrassa. Tienalla. Mä näen sen kyllä. Teinän läpi. Joo, mä näen sen auren. Jatkuvasti. Okei. Pelasta vaan mut. Se ehti. Let's go, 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 go! Joo, nyt se jättää mua. Pystytkö se hiilaamaan? Joo. Johtaa niin birustin. Entä? Todistan asiaa kaapista. Hetkinen. Tää antoi hiilata nyt, mut nyt se ei niinku suostu. Okei, mä oon varmaan kunnossa sitten. Takaisin eteishalliin ja korjaamaan. Tässä oli yksi. Mä otan tämän generaattorin tästä joo. Pihalta. Skeppi. Mä pakenin sitä just. Sä seurat mua, eli sä oot menossa ehkä vähän vaaralliseen mestaan. Kuka tietää? Seuraa jotain hyvää. Ehkä siellä on suklaata. Se sai mut taas.
tuli... Joo, tää on kiitelty jos se vie mut vasempaan siipeen. Olen täällä kulmassa ja vieressä itseasiassa. Vittu! Ärsyttääkö mä oon jopa paska näissä? Se on mun alla. Joo, mä näen sen. Sen se partio on siinä. Vastelen hengestäni. Jos teistä yks viittis tulla tänne... Jonkun mennä pelastamaan, koska me... Mä avallan. Fiksailla on täällä 300 generaattoria samalla kuin yksi taistelee hengestään. Tää ei nyt oo hyvä. Se on yläkerrassa. Noniin. Ja kuoli. Aika loppu. Sori. Just olin pääsemässä sen. Päästään. On melkein valmis. Melkein valmis. Jaha. Portti auki. Siellä on. Siellä on jätket vaan. Se lähti teidän jätkien perään kuitenkin. Eiku ei lähtenytkään, se on Katjaa edelleenkin. Kätin kyytiin. Ei pistä lähimpään koukkuun, vaan niin se vie se. Se pistää saliin sen joo, keskelle. Okei. Keskeinen paikka. Vähän hankala, kun tässä ei oo kaapea. Jes, nyt aukee. Escape. Okei, mä koitan saada Katjan tosta nostettua. Nyt se lähtee ehkä... Nyt se koittaa ehkä suckers sinne portille. Eikö sä oot ainoa, joka voi pelastaa Katja? Toi pakko. Joo, mä koitan. Ja aika kuluu. Oli liian houkuttelevaa päästä ekaa kertaa tässä pelissä sen videon. Eks nyt peli ei käy omilla. Oi, Nikolan on tässä mun eessä vartioimassa. No niin, se tietysti. Mikä tää toteemi muuten? Cleanse totem, sen pitäis niinku... siinä se meni. Sen pitäis niinku puhdistaa jotain. Toi saattaa olla semmonen, millä saa sen chainitkin pois niinku. Ja muut debuffit. Niin joo. Vartioiko se siinä vielä vai? Joo, on. Se on tässä samassa tilassa edelleen. Sun täytyy vaan sniikata sen ohi silloin putkin näkökulmasta. Tämmöistä psykologista peliä. Joo, se on täällä kanssa. Se on ihan mulla lähellä. Se näki. Näki mut. Näki. Joo. Pakenette yhdessä. En mä kerkiä nostaa. Mä pakkoin. Joo, ei toi pitää vielä avata. Toi on se eri kuin mistä mä menin. Niin. Mistä päin sä menit? Seuraa polkua. Seuraa polkua. Seuraa siihen suuntaan niin sanon. Tai vittu en mä tiiä. Älä luota muhun. Mä vaan löysin niinku jonkun mestan, jossa oli exit-kyltti ja seurasin siitä ulos. Se nyt on ilmiselvä, että ne on kaikki ulkona ne pakopisteet. Täällä tulee kuuma. Siinä on exit. Oho.
Ai saakeli, jos saavutin vielä pistekuniin saavutisuuden. Tää oli kyllä ihan keppoisesti niinku paras peli, mitä me ollaan tähän mennessä. Oli. Mennettäisi. Ihan mieletön säkä myöskin. Edellinen, toiseksi paras oli se, missä mä korjasin niitä generaattoria ihan hulluna, mutta se pisteytys ei suosinut sitä, niin mä olin siellä aivan häntä päässä. Oli muuten hyvä Nikola tossa, kun tossa silleen melko alkuvaiheessa peliä, niin me oltiin Katjan kanssa vierekkäisissä kaapeissa. Sä tulit siihen kaapin eteen silleen, mut sä et tavannut kumpaakaan. Me oltiin silleen, että ei vitsi, nytkö me jäätiin kiinni. Ei vittu, siis tiiäks sä mitä, mä olin niinku vaan, että kun mä en löytänyt ketään niinku tyyliin siinä vaiheessa, mä olin ihan vitun kalan pyörinyt sen, siis oli aivan helvetti monen sokkelo toi mappi. Ja siis mulla oli semmonen niinku teleporttaaja, mut se niinku silti, tai se niinku pystyi meneen tota seinän läpitte, mutta silti se oli niin lyhyt matka, että se oli niinku tota ihan vitun vaikeeta käyttää sitä. Ja sitten, mut se oli siis semmonen, mä katsoin, että okei, on kaksi kaappia. Siis mietin sillä, että mä olin meni koko niinku sen pelin ajan, en kattonut yhteenkään kaappia. Sitten vaan tuli sinne kaksi kaappia. Mä niinku katsoin sitä niinku, että pitäisikö mun avata nää sillä lailla ihan huvivaksi, koska mä en vittu nähnyt ketään tässä pelissä. Me oltiin niissä kaapissa. Sitten on vaan niinku, että en mä, että turhat menee vaan aikaa, että kuka nyt tossa olis. Olisit saanut olevat vaan siinä. Miten sattukaa olemaan, jos mä olisin vittu avannut se vaan ihan randomista. Se oli just ihan täydellinen semmonen niinku... Sulle ois ollut kaks siitä, niinku ottaa. Joo. Siis vittu toi oli ärsyttävä, kun mä monesti jahtasin jotain ja sitten... Mä niinku ajattelin, että no mä teleporttaan nyt eteen. Mut sitten se oli jossain portaissa, niin se niinku... Se ei tunnista sitä matkaa, sitä niinku sä oot niinku portaissa. Että se menee vain kuin askeleen eteenpäin. Tai se ei tunnista sitä niinku matkaa sellaan niinku... miten sanois? Se ei niinku... Sit se vaan vittu ihan turha... Sitten, mä en oikein tykännyt tosta toi teleporttaaminen oli kyllä... Ihan perheellistä. Mä ainakin sain niinku... juostua sun kanssa kehissä aika paljon, että välillä tuntui semmoselta niinku, että... Ois niinku... Että joo, tää oli tässä, mutta sitten vaan niinku jossain vaiheessa... Sua ei näkynytkään missään, niin voisin kuvitella, että ne oli just tommosia. Joo, ja sitten toi mäppi oli niin semmonen sokkelo, että kun hänen jäljet sillä niin kuin, nehän ei näy sillä niin kuin maassa, vaan näkyy niin kuin joka paikassa, seinissä ja katossa ja muuta. Niin mä olin, että mihin vittu mun pitää mennä niin tästä. Niin jos on paljon tommosia käytäviä, niin ne sitten niin kunnolla rönsöilee. Varmaan onks se R2? Elikkä se on se, kun se mulla se on hiilausnappi siis, elikkä tota... Niin. Kun se hiilikin on niinku hirveen situationaalinen, että... No. Kuka siellä kummittelee meikäisen niskan takana? Henri tuli tänne vai? Okei. Joo. Me näkee korea joku vitun generaattori. Reunited. Tästä näin. Yes. Vitu sun koukku lähellä. Se on kyllä huono idea tää. Jep. Meillä on tuossa millinen. Millin päässä innostaa kerran. Henri, sä tiedät nyt sitten, että sä synnyit maailman kauas tappajasta, koska mulla on se perkki, että syntyy. Se on vittu meidän lähellä, se on meidän vieressä. Se on tossa. Siis... Tänne. Se on meidän pizzaa latolle. Ei oo pitemmäs tätä. Tää on tää sama möppi, kun sulla on viides, kun katseli toi hag. Okei, se on mun vieressä. Se on tulossa. Eikö en pääsky pakoon? Yritän... Aha, siellähän se vetää. Siellä se vetelee. Se on tommonen niinku... Sillä on tommoset kummikädet. Joo, se on samannäköinen. Ja mä sain sen ehkä... Ehkä expittyä. Ja mä sain sen expittyä. Hetkinen, eihän tää se sama tappailu, se ei laula nykyään. Se on eri. Tää on joku se ihan, siis tää on joku ihan eri. Niin kirpeitä. Tää on tuo areakku. Mä sanan generaattorin kohta valmiiksi.
Se on täällä isolla talolla. Ei vittu! Nyt! Havailöity. Silloin jotain ansoja se tekee. Okei, okay. Havailöity. Mä näen sen, tulee mua poppi. Meni talolle, talon vieressä. Joo, mä näen. Joo, nyt se jättää. Vittu saa hiippaa tohon mun niskaan, mä pelästyin. Sori. Joo, se jättää mua. Jättää mua ihan kympillä. Men tänne. Siellä on jonkinlainen avain tossa noin boksissa, mikä on eteläisen koukun vieressä. On tuo talon edustalla. Pääs muuta onkin. Ei, tulee tuolta. Väärä suunta. Nyt mennään. Vähän vittu. Mä oon valmiina pelastamaan. Se vähän kamppailee kontrollien kanssa, nyt se sai mut olalle. On se vielä. Mä koen tätä talossa olevaa generaattoria. Tämä on tosi huono idea, mutta mä teen sen kumminkin. Joo, koukkuun meni. No, mä pääsen ehkä nostamaan. Mä oon hiila, pelastan joo, sen se, kohta. Toi, katsotaan mihin menee. Mä näen sut. Heti kun se lähtee tosta. Se jäi tuon kyttäämään. Joo, nyt sun. Motherfucker. Joo, sillä on kaveri. No, mutta tärkeintä on, että... Okei, nyt se on mun mukana. Sulla on ansoja. On. Ei, se tulee täällä talon sivureunustalla. Heistä niinku... Vittu se menee mun vierestä seinään, kun mä korjaan. Hyvä, joo, pitää se kiinni. Se sai mut! Mä vaan korjaan tästä chillistä tätä, kun se vierestä jotain. Pelastakaa. Mä tuun pelastaa kohta. Joo, mä ökköseltään näin, missä sä oot. Mä pääsin kai pakoon. Yes. Toinen generaattori korjattu. Hyvä. Hui saatana! Vittu mikä ansa! Se on taas mun perässä. Joo, se on hyvä ansa. Se oli vaan ansa. Ei, se sai mut. Mihin se vie? Se tappeli kontrolleen kanssa. Se sai mut. Joo, mennään. Se pistää yrittää pistää pisti tähän koukkuun nurkassa. Okei, okay, mä tuun sinne kohta. Joka se menee mun ohitte. Se pisti ansat molemmille niin... mun puolelle, no. Molemmille mun sivuille, että se pisti ansat. Okei. Okay. Joo, eli lähestys suoraan edestä kiven puolelta. Se jäi tähän juoksemaan ympäristöstä. Ah, mä näen sen. Joo, se on tossa mökin luona. Se on mökin kulmalla generaattorin luona. Mä voin tota... Pisti okay. Generaattorin vasemmalle kulmalle ja oikealle kulmalle kanssa ansa. Et se on molemmille kulmille pistänyt ansa siihen, mihin se pystyy. Sama juttu kuin trapperillä. Nyt voi tulla nyt se juoksi talon. Voi itse joku toisen luoksi, varmaan henksi. Joo, tulee mun luoksi. Mä tuun. Joo, varo ansaa sitten. Mitä vittua? Mä sitä ansaa. Tässä on muuten toinen sama. En ollut lähelläkään sitä ansaa. Mä näin sen ansaa ja mä katsoin, ettei mun lähelläkään ansaa. Suoraan eteenpäin, varo sitä ansaa. Haista vittu. Välttämärä, miten mä voin välttää, saatana? Se on aika hyviä ansoja kyllä. Mä en ollut lähelläkään sitä ansaa. Okei, okay, mä pajosin maahan. Nostaa mut. Tarvitsä hiilausapua, hei? En tarvi, mulla on medikitti. Me vaan. Mä tarvin. Olen koukussa. Huumeisiin. Virittelee ansuja tähän ympärille. Lähtee talolle. Hajottaa tuo generaattoria tässä vieressä. On tuolla generaattoria, meillä on muuten. Menee talolle.
Enää yksi jäljellä. Se tulee mua kohti. Okei. Okay. Mä lähden tota Henriä pelastamaan. Se on generaattori tässä mun vieressä on vielä hajalla. Joo, mä näin sen. Se kiertää tätä taloon. Se on mun perässä nimittäin. Missä Henri mitä ansoja? Tossa ihan mun vasemmalla puolella ja sitten oikealla puolella. Eikö hetkinen, takaviistossa oikealla kahden metrin päässä. Et jos sä koetat tosta... siitä vähän... siitä jostain. Ai! Mitä? Se on ansoja. Se on mun peesissä. Mä voin muuten hiilata sua. Joo. Joo, nyt se jättää mua. Okei, okay. Mä veikkaan, että Henri... Se sai mun. Veikkaan, että se ansa... Joo, mä... Joku tulee sen. Tota, mä... Mä veikkaan, että tossa ansan vieressä pitää niinku mennä kyykyssä. Niin sit se ei laukee niinku niin herkästi. Mä menin jäsen kyykyssä ja se ei laukee, mutta sit Henri meni niinku normaalisti. Mä oon kohta. Ai niin, tässäkin oli ansa. Se tekee ansaa tossa noin. Järjessä. Tää on muuten vaiheessa vähän. Hei, tuu tuota Arttu Menkasen korjaa mitä. Se tulee meitä kohti. Kohta tulee meitä kohti. Okei. Okay. Oot se kuollut vai? Kohta kuollut. Daring rescue. Mä tuun pelastamaan. Vittu näitä ansoja. Generaattori. Se on nyt siinä generaattori. Tulee talon kuulemalle. Mä tuun pelastamaan Rami. Se on talossa. Missä on ansa? Perillä. Jahtaa tei. Se on... Se on kai tässä näin. Löi ohitte. Tää generaattori on... Älä tuu tänne! Ai isä. Melkein valmis. Hell yeah. Täällä yläkerrassa hiilaamassa. Tuo mökin luona alakerrassa. Se on mun ihan mun vieressä nyt. Joo. Mistä mä hiilasin? Toi käyttiin täskulampua toi prompt. Ei missä tulta se on? Mä en oikein tajua, että mitä tolla pitäis tehdä. Se osoitat vaan sen silmiin sitten, jos se tulee. Sitten se tota... Okei, missä se lukkaa se ovi on? On se ovi avattu jollain? Ei, on mä täällä just jostain makoa se. Ei oikein taskulampu testannut sitä. Nyt ei oikein. Ei ollut taskulampusta ihan kauheesti apua. Jos ihan rehellisiä on. Ois voinut mennä paremminkin taskulampu. Taistele. Mä näen teitä. Päästit loppuun parkoon, jee. Missä se ovi on? Pompo vieressä. Missä pompo? Se jahtaa mua täällä. En suosittele tätä ovea. Mitä on kaksi ovea jossa? Jos sä saat sen houkuteltua, niin mä koitan avata tän oven sillä välillä. Okei. Okay. Voidaan kokeilla. Vittu, se on nopee! Puolet menny. 75%. Okei, se vaan haavoitti mua. Oi vittu! Okei, se oli... 100% auki. Äijä maassa täällä. Pompom. Kääri kuu. Mä voin kattoo vielä, jos mä saisin Nikolaa. Fuck you, I got mine. Se on tota jonkun teidän... Se on oven lähellä nytte. Pisti mut koukkuun tässä vielä. Mä oon kaapissa tässä sun takkaana. Vähän ovella. Vähän ovella. Katon jos se... Pistää ansoja. Joo. Tässä puun vieressä... molempien puiden vieressä on yksi ansa. Joo. Nyt se ottaa tässä. Tuksilla. Katso, että mitä se pitäis tehdä. Jos se jää tähän istumaan, niin mä voin ottaa... Ite koittaa tota... paita tästä, tai sitten te tuutte houkuttelee se. Art,
sovittu vissiin tai sivasta jo. Joo. Okay. Joo, mulla oli jo valmiiksi niinku haava siitä, kun se oli pakannut. Se vaan vittu oottaa tässä. Viglasi siitä pakkoa. Tota... Mitä me tehdään? Otas mä chanssin vai tota noin outsiderinkin houkutella se? Tää on vähän hankala. En mä kyllä varmaan siis, jos päivystää tossa, niin mä en kyllä varmaan... Otan tuota viime hetkeen asti. Nyt sulle sua kohti. Oikeesti teki uuden ansa. Virittelee ansa ja... Se on mun edessä tossa... Mä oon tässä kaapissa, se on tossa mun edessä. Okei, nyt tulee. Okei, nyt se meni tänne, nyt se tuli tänne portille. Joo, nyt sä pääsit livahtamaan tosta. Nyt se tuli. Jos... Mä katon, jos se menee tonne taakse, niin mä voin vetää. Nyt juokse! Se koukku voi olla vielä aika kaukana. Sä pääset vielä pakoon, pääset pakoon. Pääset pakoon. Taistele. Ei. Mikä se vitun tyrmäys oli, mikä sieltä? Joo, siinä oli miina. Nyt tuli ihan hullu wrestling-liike. Joo, sinne kaksi ansaa. Miten te niinku meinsit tulla voltilla taas? Jep. Ja fiksua oli kyllä, että se laittoi mun niinku kaapin eteen ja se ehtii niinku ansoja. Jep. Hyvä lopetus. Oli hyvä lopetus. Tulin väärällä hetkellä kaapista ulos. Jep. No mä katsoin, että sä menet sinne taakse ja sitten mä pääsen nyt livahtamaan Nikolan luokse ja sitten kyskään nyt. No katsoin, ja miltä nyt tuntuu? Oli ihan hauskaa. Terapeuttista. Kyllä musta se oli niinku paras hetki saada Nikolakin. Mä kovasti yritin etsiä. Nikola on vaan piiloutu.